Nämä kaksi nimeä sosiaalidemokraattisessa liikkeessä, Eetu Salin ja Väinö Tanner, ei tarvitse sen laajempaa esittelyä. Ja kyllä me voidaan olla hirveän ylpeitä siitä, että meidän piiriä käytetään nimitystä Salinin ja Tannerin piiri. Niin suuri piirto molemmilla tovereilla on ollut meidän koko työväenliikkeen, sen syntyyn, kehitykseen, eteenpäin viemiseen. Eetun työn lähtökohta oli se, että kun hän kierteli Suomea ympäri ja näki sen tilanteen, mikä köyhälistöllä, työväestöllä oli ympäri Suomea, niin Eetuhan, hänen nuoren miehen mieleen tuli ajatus, eikö tälle todellakaan voida tehdä mitään. Ja siitä syntyi se Eetun aate, siitä syntyi työväenliike, siitä syntyi reformistinen sosiaalidemokratia, johon Eetu uskoi. Piirijärjestö siis syntyi, kokous pidettiin, niitä oli parikin kokousta, mutta 23. tammikuuta 1906 pidetään niin lähtökohtana. Siellä oli puoluehallinnon porilaiset edustajat Oskari Leivo ja Eetu Salin, ja siitä se sitten lähti. Jos arvioidaan Eetun merkitystä kaiken kaikkiaan, hän oli linjanvetäjä, puolueen ideologi, ihmisten herättäjä, mutta ihan käytännön toimintana Eetu Salinin toiminnan ansiosta suurelta osin Väinö Tanner lähti mukaan sosiaalidemokraattiseen liikkeeseen. Tässä ensimmäinen slaidi, jolla viittaan vahvasti tulevaisuuteen ja seuraaviin vaaleihin. Kun tuolloin asetettiin 10 ehdokasta, ne kaikki meni läpi. Toiminnanjohtaja Pirttinen, puheenjohtaja Lehtonen, tavoiteasettelu korkealle. Tämähän oli siinä mielessä mielenkiintoinen piirikokous siinä, kun miten nämä asetettiin. Sitähän veti Salini, Tanner oli Pirttisenä siinä ja se yleensä esitteli kaikki asiat ja mitä tuli esiin. Sitten kun tuli kansanedustajaehdokkaiden nimeäminen, niin Salin sanoi Tannerille, että nyt poika hiljaa, mä hoidan tämän. Ja Tanneri luki nämä 10 nimeä, Salin ilmoitti nämä 10 nimeä ja Tanneri meinasi tuolilta pudota, kun kuuli oman nimensä hänen kanssaan, ei hänen muistelmiensa mukaan oltu mitään keskusteltu, että hän asettautuisi ehdokkaaksi. Väinö Tanner, niin kuin olen tuossa monesti jo tuonut esiin, oli siis koko eduskuntauransa Satakunnasta valittuna kansanedustajana. Lähes kaikissa piirikokouksissa Tanner istui eturivissä. Kopisteli välillään piippuaan, kuunteli, mitä väki puhui, oli erittäin aktiivisena osallistujana, halusi tietää, mitä ihmiset puhuvat. Mutta sitten taas toisinpäin Tanner on puhunut, että sanoi, että kun hän kiersi ympäri Suomea, niin sanoi, että ei ollut vaikeampaa paikkaa puhua kuin Satakunta. Kun siellä puhuja koitti vääntää niitä samoja vitsejä, missä Pohjanmaallakin oli naurettu, niin jengi vaan istui ja katteli. Sitten oli mennyt 2-3 vuotta, 4 vuotta, oli uusi piirikokous, niin joku toveri tuli vetäseen hiasta. Kuule, silloin 38 piirikokous, sä pidit hyvän puheen. Eli se kiitos ja palkkio tuli sieltä, että älä kustu hermostu, kyllä nämä kuuntelee. Että niin. Osmo Lampi, piirin puheenjohtaja, piirin 80-vuotisjuhlien uuden ajan haastattelussa toteaa sitä, että sitä väkeä vaan tarvittaisiin vielä lisää ja paljon enemmän ja vanha kaarti väistyy ja niin edelleen. Eli ongelma on tiedostettu, on nähty, mutta koko ajan ollaan menty eteenpäin.